Leipomaalla, kuten moni muukin suomalainen ruoka-ala, on jo monimuotoistunut. Eli alan yrityksiä löytyy kyllä tällä hetkellä jo kaupan toimialaluokista, kahvila- ja ravintolatyyppisissä pisteistä, muusta elintarvikepuolen valmistuksessa. Eli loppujen lopuksi ala on ehkä monimuotoisempi, mitä tämä raportti ehkä antaakin yllättää, koska täällä on kuitenkin tämä leipomasektori on monipuolistunut vuosien varrella. Ja alan bruttoarvo oli viime vuonna ennakkotietojen mukaan 11,5 miljardia euroa, liikevaihto 10,7 miljardia euroa ja jalostusarvo noin 2,4 miljardia euroa. Kuten tänä aamuna meidän ministeri Leppä sanoi, alalla on paljon yrityksiä, 1743, ja työllistää lähes 40 000 henkilöä suoraan ja välillisesti 340 000 henkilöä. Ja eri tilastosta löytyy erilaisia kantoja yritysmääristä, eikä just tänään, mitä tuo Päivi Töyli tässä esitti lähiruokaa, niin siellä oli 2860 suurin piirtein lähiruoka-alan yritystä Suomessa. Eikä pikkasen vaihtelua löytyy tilastoittain, riippuen mikä on se arvoperusta missäkin tilastossa. Ja tämähän on hyvin monipuolinen, monimuotoinen, perheyritysvaltainen ala. Ja yrityksiä on melkein joka puolella Suomea, joka kaupungissa melkein on oma leipomonsa vähintään. Alan bruttoarvo viime vuonna oli 1,1 miljardia euroa, jalostusarvo 440 miljoonaa euroa. Ja tämähän on aika mielenkiintoinen elintarvikealoista, nimenomaan leipomoteollisuus tai jalostusarvo suhteessa bruttoarvoon, onko tämä korkein? Alan liikevaihto on ollut kasvussa, reilu miljoona euroa, melkein 1,1 miljardia viime vuonna. Eikä leipomoteollisuus pääsi viime vuonna jo kasvu-uralle, mikä on tosi hienoa. Alle 5 henkilön työyrityksiä on valtaosa, 66%, eli 2/3 yrityksistä työllistää alle 5 henkilöä. Eli tämä on hyvinkin tämmöinen pienyritysvaltainen. Mutta sitten toisaalta taas se volyymi syntyy niissä suurissa tehtaissa. Eli yli 90% syntyy yli 10 henkilön työpaikan yrityksissä. Henkilöstön työllisyys on lievässä kasvussa, noin 3%. Ja ennusteet, että ala tulee työllistämään jatkossa vielä enemmän. Leipoma-alalla on tehostettu toimintoja ja se näkyy nyt pienenä henkilöstömäärän laskuna. Mutta kuten näkyy, nämä pilarit ovat hyvin tämmöisiä pitkiä ja tasaisia toisiinsa eri vuotiin verrattuna, niin ala on pitänyt kiinni todellakin omista työntekijöistä myös vaikeina aikoina. Kesä-heinäkuussa tehtiin tämä kysely ja se perustui nimenomaan internettikyselyyn ja semmoisiin yrityksiin, jotka halusivat tähän asiaan vastata. Tähän haettiin pikkasen enemmän yrityksiä ja saatiin 129 yritystä vastaamaan. Ja puolet yrityksistä oli alle ennen vuotta 2000 syntyneitä, toinen puoli yli 2000 vuonna syntyneet. Valtaosan yritystä liikevaihto oli, eli 80% liikevaihto oli alle miljoona, eli tämä vastaa nimenomaan pienten ja mikroyritysten tilannetta ehkä parhaiten. Leipomaalan yritykset tähän kyselyyn vastasi 53. Ja nyt kun mä käyn puhun elintarvikealasta ja leipomaalasta tuolla jatkossa erikseen, niin tietenkin tämä leipomoota ei ole riisuttu siitä muusta elintarvikkeesta pois, eli se pikkasen painottaa sitä elintarvikealan vastauksia sitten enemmän, koska niitä kuitenkin on 40% tässä. Mutta leipomoitahan meillä Suomessakin on paljon. Täällähän on erilaisia korvausinvestointojen tarvetta elintarvikealalla on aina. Mutta toki haetaan uutta teknologiaa, uusiutumista sitä kautta. Toinen keskeinen asia on, lanseerataan uusia tuotteita tai palveluita. Yli puolet yrityksistä on tehnyt sitä. Ja sitten panostetaan henkilökuntaan, koulutetaan, palkataan uutta henkilökuntaa. Tässä on voinut valita useamman vaihtoehdon tässä valikossa. Ja kotimaisuutta, paikallisuutta arvostetaan. Meillä on ammattitaitoista henkilöstöä ja osaavaa työvoimaa on saatavilla. Meillä on erittäin vahva osaamispohja tuolla leipomoteollisuudessa. Meillä on kauraosaamista, ruisosaamista, täysjyvätuotteita, erikoisruokavalioita. Osataan gluteenittomat. Gluteenittomuus on tällä hetkellä tämmöinen valtavirta, että Kesko sekä S-kauppa molemmat ovat raportoineet merkittävästä gluteenittomien tuotteiden myynnin lisääntymisestä. Osataan ravitsemusasiat, free from asiat, pakasteleivonta. Ala pyrkii uusiutumaan ja hakemaan uusia lähteitä asiakaslähtöisesti. Meillä on leipomaalaa poikkeaa korkeiden työvoimakustannusten kautta tästä alasta ja se yötyö, ne hämärähommat tuovat sitä kalleutta siihen työhön. Jakelukustannukset nostaa, varsinkin jos halutaan leivät toimittaa lämpiminä kauppoihin asioita.
Ja se, mikä meillä monta kertaa tässä insinöörimaassa on ongelma, eli me panostetaan paljon siihen teknologiaan ja vielä tuotekehittymykseen, mutta sitten se markkinoinnin kehittäminen jää aika vähäksi ja semmoinen kaupallistaminen. Ja tämä todettiin just siinä kilpailukykytutkimuksessakin, että nimenomaan pitäisi siihen panostaa enemmän siihen markkinoille menemiseen ja markkinoille ja kaupallistamiseen. Leipomotuotteiden tuonti on kasvanut, kuten äsken kävi ilmi, ja sitten erityyppiset tämmöiset myymälä, jauholeipomo, myös horeca-sektorilla leivotaan entistä enemmän pakastetuotteista. Tuotteita. Ja kaupan omat merkit ovat kasvaneet. Kuluttajan käyttäytymisen muutos, kaikki muistaa vielä karppauksen. Tämmöistä saattaa vaikuttaa jossakin aina nopeasti johonkin rytmiin vähän aikaa. Ja se, mikä tietysti on tärkeä asia, on nämä talouskehityksen häiriöt. Jos tapahtuu, talouden tilanne lähtee menemään huonompaan suuntaan, se kuluttajan ostovoima on kuitenkin keskeinen asia. Ja toki myös tämmöiset erilaiset veroluontoiset asiat vaikuttaa hyvin helposti tällä alalla. Ja toki nämä omistajan sukupolven vaihdokset, ja varsinkin jos jatkajia ei ole, niin se on aina kova iso haaste. Ja sen muutoksessa pitää pysyä mukana. Ja se edellyttää sitä ennakointia, megatrendien, trendien, ajureiden haistelua. Ja todellakin kuluttajakäyttäytyminen koko ajan muutoksen, pirstaloituu, yksilöllistyy niin markkinoinnissa kuin sitten valinnoissakin. Erilaiset trendivasteet. Välipalastuminen on voimakas trendi, hyvinvointi, terveys korostuu joka tilanteessa, helppokäyttöisyys, luonnollisuus, kestävä kehitys, vastuullisuus. Eikä näihin tarjoamalla sopivia tuotteita. Erikoistuminen sekä tuotesuunnassa että asiakassuunnassa niin voi tuoda mahdollisuuksia. Ja erästä lisäarvotuotteiden kehittämistä, voi olla palveluiden kehittämistä, tarinallistamista, mitä siinä voi ollakin. Digitaalisuuden hyödyntäminen. Noin 4-5 alan elintarvikealan yrityksissä on tällä hetkellä käytössä omat nettisivut, some, pilvipalvelut, mutta sitten kuitenkaan ei hyödynnetä kaiken kaikkiaan välttämättä tässä digitaalisuus kaikkia voi muuta olla. Verkkokauppa näytti kiinnostavan barometrikyselyn mukaan aika hyvin ihmisiä. Ruoka-ala on kasvuala. Se on ala, mihin me voi kaikki voimamme omilla valinnoille vaikuttaa. Syödään Suomi kasvu myös ensi vuonna ja nautitaan meidän hyvistä tuotteista. Kiitos.